Mikä? Tuu ulos sieltä. Kiitti. No niin. Saatanan perseenreikä ottolapsi, kato mitä teit. Itse oot ottolapsi. Saatana, nyt mä hakkasin sun. Nyt menikät mentiin nukkumaan, se on jo 7:10 kello. Äiti pitää lähteä ryyppäämään ja huoraamaan, niin. Mitä se vähän mielipenikkaa siinä leikkii? Usa sulle hiihtää isona. Paskat sut mistään hiihtää tuu. Mä tuleepas. Susta mitään hiihtäjää tuu. Saatana parittaa niinku isästäs. Saatana, se kiukko. Ene lisää. Mitä se paskantaa siinä? Tuo huora meni hakkas mua. Ja nyt sisään nopeaa. Sille tulee seuraava asiakas pian. Mutta kumpi on Elmerin sänky? Mene vittuu sitä sängyltä pomppimasta ennen kuin taita jalat poikki. Niin. Tuu tänne nyt, saatana. Ala mennä nukkumaan. Ja et halua olla herreillä silloin, kun äitille tulee asiakkaat. Ja sinä kans pieni piru sieltä. Me nukkuu. Elä ala menemään minnekään, etkä sinäkään. Raps. Hyvä sinäkin oot siinä.